Morjesta vaan. Ollaan tässä Ruissalon liikuntahallin ja Vehkalahden koulun pihapiirissä ja täältähän löytyy vaikka minkälaista liikkumismahdollisuutta. Tässä on loistava tekonurmikenttä, löytyy kuntoradan pätkää ja sitten tuolta koulun pihalta vielä paljon telineitä, missä pystyy ihan lihaskuntoharjoitteluakin tekemään. Ajattelin mennä nyt vähän testailemaan, että mitä kaikkea siellä pystyy puuhaamaan. Tästä koulun pihaltakin löytyy hyvät portaat kuntoilua varten.